duetoitte yhdessä. Oletteko tehnyt aiemmin tätä samaa? Ei koskaan aiemmin. Tämä on ihan ensimmäinen kerta ja ihana asia. Hyvään tarkoitukseen. Kaunis kappale. On kyse mun albumilla olevasta Underneath-kappaleesta, joka nyt tulee single-julkaisuna duettoversiona Jyrkin kanssa. Me on levitetty tämä myös nyt ihan niin kuin Unicefin hyväksi. Se on ilmestynyt internetissä ladattavaksi, mutta tänään esitetään se niin kuin, se ilmestyi eilen ja tänään esitetään semmoinen kuin maailmanen singlassa tähän Kirkon Idols Gives Back. Kirkon ulkomaan. Kyllä. Kyllä. Molemmat olette ansioituneita muusikkoja. Kertokaa toinen toisistanne, mitä sä arvostat hänessä ja päinvastoin? Mä voisin aloittaa, koska hänhän on niin kuin maailman parhaimpia naisääniä. Ja sitten totta kai tämä duettokuvio on niin kuin uskomaton juttu mulle, että musta oli makea haaste. Ja sitten se on hienoa, kuinka hyvin meidän äänet sointuu keskenään, niin se oli hienoa. Me ollaan oltu joskus kauan sitten Etelä-Amerikan rundilla Nightwishin lämpärinä ja oli silloin hieno nähdä, kuinka hän otti jalkapallostadionillisia ihmisiä haltuun. Tällaisia asioita tulee ensimmäisenä mieleen. Okay. Ääretön kunnioitus, sanotaan näin. Samoin. Se on kyllä ihan sitä samaa. Että Jyrki, mä oon aina arvostanut häntä, hän on löytänyt oman tyylisen. Totta kai bändin liiderinä ennen kaikkea, mutta myöskin se Unicef-kuvio, joka on hänelle tullut jo monta vuotta sitten kuvioihin. Että mä arvostan kyllä suuresti hänen työtä myös tässä hyväntekeväisyydessä ja sen puolin sitä ei koskaan tee kukaan liikaa. Mm-hmm. Eli musta on aivan upea laulaa tällaisen herrasmiehen kanssa, jolla on ihanan syvä ääni. Ja, se, ja hän on laulintunut, joka lentää niin, siellä korkealla niin, ja mistä pidän niinku, revi häntä alas sieltä niinku sit täällä mun bossulla. Niin, mutta se on mahtava kontrasti. Teori. Hienoa.